terve taas, on Mursu täällä taas ja nyt ollaan serverillä Pullava ykkösen kanssa. Tää on nyt mun oma serveri ja sille just äsken tein ja no eiköhän vaan aloiteta. Täällä on sikoja sitten. No, en huomaakaan. Hei, se on musiikka. Vittu, toi on musiikka. Toi on musiikka. Hei. Mä tapan nää kaikki. Anna vittuuni siitä. Mitä? Mitä mua? Tuli zombi. Otuikka turpasta. Ui, musiikka. Ui, täällä ratsastaa ton vittu skeleton. Katso. Ui, helvetti. Mitä täällä alkaa? Ei enää. Mun nälkä. Kato, se olisi kätevä, kun olisi Fireaspect tässä miekassa, niin tulisi suoraan kinkkuun tästä. Oi helvetti. Mä tapan. Mulla on 2 elämää. Kuoli. Mulla on nälkä. Siksi mä otankin tästä tämmösen, me tehdään uunin. Charcoalia vaikka. Mä teen vaikka sinä. Mitä muuta me voitais tehdä nyt tässä vaiheessa? Tää on toinen semmonen ratsastaja. Ui, Joo. no, se tappaa mut. No vittu, mä oon jo puoleksi kuollut. Ei juma, se ampuu mut. Et sä nyt sille No kuole. niin justis. Ei helvetti, mä joudun usaamaan raakaa kinkkua. Mitä? Täällä on 3. semmonen ratsastaja. Joo, tuppa hakkee tavaras täältä. Ei, mä kuolen. Endermanin hyökkäys varmaan. Varmaan. Kato sitä silmiä niin syökkää. Onks tässä meidän eka episode, minkä me uploadetaan? Ei niin se on ne kamat. No tehty varmaan jo vittu viiksi. Endermani hyökkäs muhun. Perkele! Alieni hyökkää. Joo. Alieni hyökkää. Ui saatana. Mä kuolin. Eppinen aloitusvideo. Oven kiinni ja näin lähtee. Nyt Endermani antaa tulla, mä tykkään turpaa sua. Ei kun skeletoni hänkin. Pitää saatana. Täällä on meidän kaikki komaatterit. Tarvii Hei, mitä tuo vastaa sun servi? se oli miakka. Mä otin sen vaan. Joo. Siinä. Mä jaan näin joku teille. Ota siluttelaa. Tapa toi. No niin just. Joo, mä haen nää tuovat sulle. Täällä on aika putusti skeletoneja. Saako. Oho, siellä on 5 skelettä. Helvetti, tulee nyt tänne. Mulla on ne kaikki sanot tavarat. Äkkiä sieltä tuli hirveä määrä. Hyvä aloitus. Lähetä karkuun, nyt lähetään vaan. Vittu. Ai vittu. Ei. Mä tarvitaan bombili. Joo, mulla ei oo sit lapiot ihan sama. Mulla on. Eiku jää. Ei, mulla on 1 vaan. Älä nyt skeletoni hakkaa Pullava. Joo, mä en oo syö. Häh? En mä oo syö. Missä sä oot? Onko sä näe mua? Mä oon sun takana. Tänne mun ruoka ja luut. Eiköhän mulla on jo luut. Oi helvetti. Mulla oli 4 ruokaa. Ruokaa. Vittu nyt on 3. Tai en mä tiedä kun... Tehdään tänne... Ei aavikollutta perkele. No niin, mun miakka meni rikki. Voi vittu. Et siitä uutta perkele. En siitäkään, mä tuun kirveliskä. Kirvellä päähän, niin kyllä sattuu. Tuskeleton zombi, apua. Mene maalle. Ei mä ole vittu ei saa ruokaa. Mitä me täällä mussutetaan saatana? Ai kiva. Kiva vittu. Jes. Aika eeppinen aloitusvideo. Tehdäänkö me tänään Epi 2? Tehdään. Palata huomenna yhden niistä videoista.
Miksi et sä laitat tänään vittu molempia suoraan? Ei, mä editoin tätä ekaa vähän. Mä en oo tänä viikonloppuun saanut laitettu yhtään videoa. Mulla on netti ollut niin huono. Joo, huomaa. Isoita. Se saa. Ei, rytkele. Joo, en lähde kyllä. Lähdetään. Mulla on vähän sun kamoja. Ei helvetti, kun siellä oli kaksi puuta. Pakko hakea. Kyllä sitä puuta saa hakkaamallakin. Täällä on ruokaakin ja lamppukin. Otetaan nyt ne tavarat. Tää on serveri lakkaa kuin viimeistä päivää. Yekka! Pelastukseni. Mä menin Joka jonnekin vittu vaan. meni rikki. No vittu miekka rikki, kun et se pelastaa mut. No mulla meni aikoja päiviä sit. Ei saatana. Mitä? Mä joudun johonkin luolaan, kun tää klitsas vittu sinne. Helvetti. Roosteri. Mitä? Jaa, enpä joutunutkaan mihinkään luolaan. TP:ttää muuhun. Buga. No ei. Mä oon mikään huijari niinku se. Huijari. Mä menen tää maan alla. No sinun tapauksessa. No kyllä mä sut löydän itekin. Vittu raiskaiset. Mutta mun pikki meni johonkin. Se on Se mulla. varmaan kuoli. Ai joo. Kyllä mä sut löydän. Katsotaanko paikka. Sä lähet johonkin tänne päin. Vittu. Mulla on 2 nuolta vittu faces. Joo. Vittu. Otetaan tästä lasia vähän. Mikä on hiekkaa, jos voi tehdä lasia. Pitäisköhän meidän joskin välistä vaikka tekee semmoista tuplaruutuvideoa. Maybe. Maybe. Millä kullilla sä oikein perunalla sä sen kuvaat? Häh? Millä perunalla sä kuvaat ton video? Ai millä ohjelmaa? Screenflow. Mikäs vittu se semmonen? Se on vitun vuosi. Se vituissa sä oot. Tulin täältä. Tos kun me tätä Ula. dörttiä alas, niin tuut pikku paikkaa. Kyllä helvetti. Mä haan puuta. Hei, anna sun. Mulla on 22 puutaa. Kyllä mä enemmän tarvitaan. Hei, tässä on sun hakku, mä heitän täältä ylhäältä. No heitä. Miksi sä heitä? No voi jessus. No niin. No heitä se nyt. Saatana. Mikä vittu ongelma sulla oikein on? No voi vittu. No niin, hakku. Eiku, kirves. Jaa, tuli Ironi vasta. Hyvä kerää vaan. No ei, mä haluan jättää ne tähän. Kivestä vastassa. Oh. Mitä vittu? Kuvaat sä vieläkin? Helvetti. Kas vittu mun sukee raiskaa? Täällä on hitos sikoja varmaan 100. Tapaa ne. Milloin me mennään siihen hinttiservuun? Milloin me tehdään siitä hinttiservusta video? Hinttilandiasta. Ei mä varmaan siitä Tupetscraftista enää tehdä. Joo. Sepäs on kiva kuulla, kun se oli niin vitun keharin kuulunen nimi.
Vittu Petsukcraft. Vittu vaikka Kivescraft olisi parempi. Tehdään tästä Pornocraft, ei kun, Tää vittua tyyppi, hei. Pornocraft. Vittu täällä hässitään jotakin hevosia. Tästä tulisi suosittu. Kaikki kirjoittaa kato YouTubeen pornoa, kun haluaa katsoa, niin tuleekin. Jaa, Pornocraft. Mennäänpä pelailee. Ai onko se Minecraft? Oh, Minecraft. Oh. Runkkaa sen verran Minecraftille siellä. Oh, yeah. Oh. Löysin luolan. No hyvä. Hyppäsitkö sä siihen samaan paikkaan kuin mä? Hyppäsitkö sä samaan paikkaan kuin mä? En oo ihan mua missä olit. No tuu tänne. Mua alkaa pelottaa. Mä katon nopeasti kuinka kauan on tehnyt video. Mua alkaa pelottaa vittu. Mä lopetan jakson tähän ensi kerran. Moro. Moro.